Joo, nyt mä lunastan 2 resurssia, laajennan 4 ja näillä timanteilla mä ostan ladon. Mä lunastan 1 superresurssin ja sitten mä laajennan 2, niin sillä mä saan 3 pistettä. Mä ostan vuohen, kirin sun lampaan, käytän defibrillaattoria ja laitan luumuja sun resurssien alle. Toi oli hyvä. Mä kehitän mun resursseja sinisillä piirreleillä ja sitten mä sivelen rytsiöljyä strategisiin paikkoihin, niin siellä mä saan 1 pisteen. No sitten mä nostan pakasta rikossyytteen. Hei. Rikossyytteen voi nostaa vasta tutkinnan päätyttyä. No siinä tapauksessa mä pyöritän oravan pyörää ja nostan 2 Kelan tukea ja teen uuden tutkintapyynnön, mikä miinustaa sulta automaattisesti. Mulla on täällä immuniteetti ja korruptioviineli, et sä voi pelata tota vielä. Voi pahuksen pahus. Elikkä nyt se on sitten mun vuoro, niin mä kehitän mun viljelmiä niin, että mä pääsen kosmiseen kuiluun, jossa mä pystyn käyttämään kaikki mun resurssit, joilla mä saan 3 kalkkunaa ja lopuksi mä vielä käytän lollaattolia. Ovelaa. Mä taas nostan itteni ylös penkistä ja hankin elämän. Pelhana. Taas sä voitti.